Säätötarvikkeet. Uudet asunnot ja talot ovat hyvin eristettyjä ja kompakteja. Siksi ilmanvaihtojärjestelmän täytyy toimia hyvin. Esimerkiksi liesituulettimen poistopuhallus voi olla vaikea saada toimimaan hyvin ja tuloilma takalle voi olla huono. Vanhoissa taloissa tämä ei ollut ongelma luonnollisen vuodon ja epätiiviiden seinien takia. Flexitin ajantasaiset ilmanvaihtojärjestelmät ovat tehokkaita ja antavat puhdasta ja raikasta ilmaa sisällä. Lisätarvikkeet. Tarvikkeet sopivat Flexitin ilmanvaihtokoneisiin K2R, Uni 2, Uni 3 ja Uni 4 sekä ohjauslaitteisiin CI60 ja CI600. Liesituuletin puhaltaa hajut keittiöstä ruoanlaiton aikana. Ilmanvaihtojärjestelmä vie tuloilmaa asuntoon ja varmistaa liesituulettimen toiminnan. Liesituuletin voi joskus mahdollisesti tarvita enemmän tuloilmaa toimijakseen hyvin. On mahdollista asentaa paineerokytkin. Paineerokytkin sijoitetaan liesituulettimen poistoilmakanavaan. Käynnistettäessä liesituuletin ruoanlaiton aikana paineerokytkin antaa signaalin ilmankäsittelykoneeseen, joka automaattisesti lisää tuloilman määrää. Paineerokytkin on mahdollista kytkeä matalajännitekaapelilla tai langattomana, mikä helpottaa jälkiasennusta. Kostea ilma pitää poistaa asunnosta. Jotta vältettäisiin ilmanvaihtokoneen manuaalinen säätäminen silloin, kun kostean ilman tuotanto on suuri, kuten suihkua käytettäessä tai pyykkiä kuivatettaessa, voidaan kylpyhuoneisiin ja kosteisiin tiloihin asentaa kosteusanturi. Kosteustason ollessa suuri, anturi antaa signaalin ilmankäsittelykoneeseen, jotta se käynnistää MAX-asetuksen. Voit itse säätää kosteustasoa, jolla anturi reagoi. Anturi vaatii ohjauskaapelin anturin ja koneen välille, ja käytettäessä useita antureita ne kytketään rinnakkain. Suuri ilman saastuneisuustaso edellyttää lisää ilmanvaihtoa. Ilman korkea hiilidioksiditaso on merkki huonosta ilmanlaadusta. Jotta vältettäisiin ilmanvaihdon manuaalinen säätäminen korkean hiilidioksidipitoisuuden vallitessa sisäilmassa, kuten silloin kun asunnossa on paljon ihmisiä, voidaan asentaa CO2-anturi. Korkealla CO2-pitoisuudella anturi antaa hiilidioksidipitoisuudesta signaalin koneelle ja ilmanvaihto säädetään automaattisesti maksimiasetukseen. Anturi vaatii 230 voltin jännitteen sekä ohjauskaapelin anturin ja koneen välille. Käytettäessä useita antureita ne voidaan kytkeä rinnakkain. Takka vaatii tuloilman lisäämistä toimijakseen oikein. Takkaa sytyttäessä tuloilman lisääminen voi olla välttämätöntä, jotta hapentulo on riittävää ja vältetään savun leviäminen huoneessa. Takan läheisyyteen voidaan asentaa erillinen ohjauspaneeli. Takan syttyessä tai kun tuloilman tuonti on heikkoa, painetaan ohjauspaneelia, joka antaa signaalin ilmankäsittelykoneelle ja tuloilman tuonti lisääntyy. Myös liiketunnistin on mahdollista asentaa automatisoimaan ilmanvaihtoa. Liiketunnistin antaa signaalin koneelle ja kone vaihtaa ilmanvaihdon maksimiasetukselle. Liiketunnistin vaatii 230 voltin jännitteen sekä ohjauskaapelin tunnistimen ja koneen välille. Useita liiketunnistimia käytettäessä ne voidaan kytkeä rinnakkain. Löydät kaikki tiedot käytöstä ja huollosta tuoteselosteesta. Voit myös käydä nettiosoitteessa www.heatco.fi. Sieltä löydät opastusvideoita ja vastauksia usein kysyttyihin kysymyksiin ilmankäsittelykoneista ja tasapainoisesta ilmanvaihdosta.